tarvitse alkaa miettiä, no, mitä tekee. Mulla on täällä lompakossa 30 tonnia. Mitä varten se 30 tonnia päällä liikut? Jos mä löydän jotain, missä mä diggaan, niin mä ostan sen. Se on mieletön. Mä en koskaan ois uskonut, että sit tulee sellaista juttu. Tää jäbä kysyy, että teettekö te fyrkkaa? Paljon fyrkkaa teillä on taskus. Mulla sattuva olin 30-tuna, mä olin menossa ostamaan pari uutta skebaa. Mä ajattelin siikaa, että mulla on, mitä mulla on, pari kyvää mulla. Mulla on 30 donaa ja yhtäkkiä koko suoni on. Wow, mitä helvettiä tapahtui? Mä lähdin vetään, oliko se seuraavana päivänä? Yeah, mä lensin Lontooseen takas. Ja sit mulle skulataan Suomessa, että täällä on kauhea haloo. Mä olin niin, että mitä helvettiä tapahtui? Että ei sitä oltu suunniteltu eikä mitään. Se oli aika surprise. Mut se veti meidät kaikkiin suomalaisien kotien tietoisuuteen, jotka meistä ei tiennyt ennen, että kai whatever the way.